Kun sä oot niin mahtavas, kun sulla on toi sun hattu ja sun kamera ja joo, se ois ihanaa. Hän on maan keskipisteessä tietysti tommossa Dima. Mut voi kivaa. Mutta sitten mä sanon mun kuvaajalle, hänen nimi on Dima, että hän saa kuvata teitä. Kauniit, mutta myrkymmäiset nuoriso, mutta katsotaan.